niin paljon jossain YouTubesta rajaltaja, että äskettiin ostaa sushia. Ja tämä on nyt ihan enkä. Mä en ole ikinä sushia syönyt. Ei ole mitään tietoa, onko se hyvä vai paha. Ruoka nyt on lähtökohtaisesti aina hyvä. Mä koitan nyt välitä onkin jo tuommoisen, missä on friteerattu katkarapu. Tietenimmäisen puolta jonnekin. Noin. Sitten tähän kuulemma kuuluu olennaisena osana, mitä tämä soijahan se on. Ja nyt se lähtee sitten. Ai että. Tämä on jännä paikka. Nyt sitten, että en minä alkaa. Mä sen näin. Mä oon nähnyt televisiossa, että se tekee näin. Eli onko hitti vai hutti? No joo, mitähän tää nyt sanois? On siis parempaakin syöny, ei tää pahaa oo, mutta nyt se jälkeen siellä pahastuu semmonen ihminen, joka on aivan niinku susi fani ihan niinku loppuun asti. Mut joo, kyllä siis syö tätä, ei tää siis sillä lailla oo. Mutta ei ehkä ihan tuu olemaan ykkösapulkkaa. Mutta valitaan vielä, otetaan tuosta Katsokaa, eihän sitä tiedä. Nämähän saattaa olla toinen toistaan parempia. Jos mä ottaisin tämmösen möllykän sitten tuosta. Ei oo mitään tietoa, mitä tää on. Tää on lohta. Ja testataanpa tätä. Tää on savustettu lohta, niin kuin kaikki huomaa. Siinä on selkeästi savua. No niin. Tää on Liitte Petri. Tää on ihan jo. Joo. Kyllä. Mut hei. Mä oon syönyt susia ja saatan ostaa kuitenkin. Niin me ollaan tähän asti niin aina päästy tää susipari ohi, mutta niin kuin nyt en sanoo, niin ihan älyttömät rojaatit tuli nyt. Aivan älyttömästi rahaa tivahti. Ne oli pakko tuhlata. Mitä tämä maksoi? Hyvänen aika, 500 euroa meni. Siinä meni rojaltit. Voi olla, että seuraavia sopi ottaa. Noin, näihin kuviin, näihin tunnelmiin, syökähän sekin susia. Heippa.